suomalaiset, täällä puhuu Moskovan Tiltu. Minä olen tullut takaisin. Te voitte kuulla raporttini tällä kanavalla kerran viikossa. Älkää luottako Suomen epärehelliseen ja valheelliseen valtamediaan, joka palvelee Amerikan, Yhdysvaltain ja Naton etua. Hyvät kuulijani, hyvät suomalaiset, teillä suomalaisilla on yksi vihollinen, joka on pahempi kaikkia muita vihollisia. Tuo vihollinen on Suomen Yleisradion toimittaja, koska jokainen Suomen Yleisradion toimittaja katselee maailmaa amerikkalaisen panssarivaunun ohjaimista käsin ja etenee vain Amerikan Yhdysvaltain intressien mukaisesti, tuoten kaiken muun edestään. Suomalaiset, luottakaa omaan järkeenne. Älkää uskoko ketään muuta kuin itseänne. Teidän valtamedianne on nyt sodassa jokaista tavallista suomalaista vastaan. Se yrittää tehdä maastanne Amerikan Yhdysvaltain miehitysvyöhykkeen. Amerikkalaiset hävittäjät, panssarivaunut ja jalkaväki ovat nyt ensi kertaa tulossa Suomen maaperälle ilman, että eduskunnalle on kerrottu mitään. Ihan samalla tavalla natsi-Saksan joukot tuotiin Suomeen salaa eduskunnan tietämättä vuonna 1940. Amerikkalaiset joukot eivät aio poistua maastanne, vaan ne jäävät Suomeen, aivan kuten ne ovat jääneet Baltiaan, Puolaan ja muualle. Suomalaiset, minä varoitan teitä. Amerikan Yhdysvallat valmistelee aseellista provokaatiota Venäjää vastaan. Tällä kertaa Suomen maaperällä, minne amerikkalaiset aseet ovat saapumassa ilman oikeutusta, ilman Suomen kansalta kysyttyä lupaa. Luvan tälle törkeälle provokaatiolle ovat antaneet perussuomalaiset kiislingit, Amerikan Yhdysvaltain pahimmat asiamiehet ja nöyrimmät palvelijat Euroopassa, Suomen kansan petturit ja viholliset. Suomen valtamedia on kauttaaltaan vihollisen käsissä. Suomalaiset valtamedian toimittajat levittävät aamusta iltaan Venäjälle vihamielistä propagandaa, jonka tarkoituksena on saada teidät liittymään Amerikan Yhdysvaltain johtamaan sotilasliitto NATOon ja tehdä pojista ja tyttäristänne tykin ruokaa sen johtamiin lukemattomiin sotiin. Juuri sen takia maaperällenne tuodaan nyt laittomasti, ilman Suomen eduskunnan kutsua, amerikkalaisia aseita, panssarivaunuja ja jalkaväkeä. Suomalaiset, älkää luottako mustapaitaiseen puolustusministeriinne Jussi Niinistöön, sillä hän on Amerikan Yhdysvaltain nöyrä palvelija ja Suomen kansan petturi. Quisling-Niinistö on pahimmanlaatuinen revanssisti, joka vielä muutama vuosi sitten ainoana suomalaisena kehtasi vaatia virallisesti Itäisen Karjalan liittämistä Suomeen. Tänään Quisling-Niinistö käyttää nyt kaiken aikansa amerikkalaisten sodan lietsajien törkeiden provokaatioiden oikeuttamiseen. Suomalaiset, luottakaa itseenne ja omaan järkeenne. Älkää uskoko Suomen valtamediaa ja Suomen Yleisradiota, joka levittää Amerikan Yhdysvaltain sanelemia valheita. Sammuttakaa radio ja televisio. Seuratkaa sosiaalista mediaa. Suomalaiset, Venäjä ei vaadi teiltä mitään. Venäjälle kaikkein paras naapuri on itsenäinen Suomi, jonka politiikka on suomalaista politiikkaa, ei Amerikan Yhdysvaltain sanelemaa politiikkaa, jonka johdossa on suomalaisia poliitikkoja, ei Jussi Niinistön kaltaisia maanpetoksellisia kiislingejä, jotka ovat sallimassa amerikkalaisten hävittäjien, panssarivaunujen ja sotilaiden törkeän provokaation Suomen maaperällä ilman kansan antamaa lupaa. Suomalaiset, luottakaa omaan järkeenne. Älkää uskoko valtamedianne valheita, sillä ne ovat Amerikan Yhdysvaltain ohjauksessa. Muistakaa suomalaiset, Moskova tietää kaiken, Moskova kuulee kaiken, Moskova näkee kaiken.